Eli tässähän on Dennis Rodman. 111 pinnaa korihaita vastaan ja nyt on aika rauhallista. Rodman kovinkaan usein oli käynyt kentällä, mutta näppäriä syöttöjä hän jakelee. Yrittää kolmosta, ei onnistu. Joukkue lähtee rakentamaan. Rodman taas 3 pisteen kaaren takaa ja nyt sitten uppoaa. Eli ei mikään huono prosentti, oliko se kuitenkin vain kakkonen? Oli, jalka oli viivalla. Joo, jalka oli viivalla, eli kakkonen Rodmanissa. Topo voisi mennä tässä ottelussa johtoon. Rodman 26, 29. Rodman. No nyt tuli se kolmonen. Kyllä. No tällä hetkellä näyttää siltä, että voisi vaikka pelata. Kas vain. Pienen sihtailun jälkeen löytyy se oikea askelmerkki. Kyllä. Mä veikkaan, että Pavisevich on sanonut, että Rodman saa heittää niin paljon kuin haluaa. Ei kosko, mutta hän nappaa kuitenkin levypallon. Hyvä syöttö Hikille. Rodman. Kolmonen lähtee, mutta ei uppoa. Kun kertaakaan aikaisemmin tässä ottelussa johto on nimittäin 13 pistettä. Honka puolustaa erittäin hyvin tällä hetkellä. Kyllä. Oma hyökkäyspeli ehkä vähän sekaisin, mutta... Rodman, kolmonen sisään. Kolmas kolmonen tässä ottelussa. Uskallan väittää, vaikka nyt kaikkia tilastoja en kantanut mukana, niin oli pallo mennä pitkäksi, mutta Airas piti sen vielä pelikentällä. Hohtari vastaan Cummings, aika kovaa kamppailua, ei mitään virhe pelaajien mielestä varmasti on se, että mikäli tämä ottelu jatkuu tähän tahtiin, eli Honka ottaisi voiton, joka ei vielä ole varma, nimittäin Rodmanille 4.3, niin se samalla tuittaa sen tappion, jonka se kärsi lokakuussa 1.78, nimittäin nyt Topo tarvitsee 2 kolmosta, ei riitä, ja jälleen Dennis Rodman 5.